Oikein hyvää myöhäisiltaa ja tervetuloa lopultakin tähän suomalaisen nyrkkeilyn jännitysiltaan. Ilmaluonnossa täällä Tukholman studiossa, mutta Los Angeles Olympic Auditoriumin kehässä on tänä iltana ja aivan kohta Jyri Zell ensimmäisessä ammattilaisottelussaan. Hänellä on vihdoinkin tämä, joka piti olla jo pari viikkoa sitten, mutta tämä ei sunkaan ole Jyri Zell. Tämä on Joe Gonzalez. Ja aivan ongelmittahan tämäkään ottelu ei järjestynyt, nimittäin vastustajaksi oli alun perin sovittu Prentice Pegou, tai Pegou, kuinka vaan äänetään tämä nimi, mikä Suomeen tuli. Hän ei ole myöskään tämä naapuri, hän kävi aamulla punnituksessa, ja sitten kun hän kuuli, että vastustaja on MM-kisojen ja olympiakisojen mitallimies amatöörinä, niin hän lähti sitten niiltä jalan sijoiltaan melkein takaisin kotiin, ja sitten hankittiin tämä Gonzalez, joka nimi ei todellakaan ole mikään erikoinen, mutta tässä on Jyri Zell, porilainen, ja Angelo Dandin nyrkkeilytallin mies, joka ottelee nyt sitten 4 erää välisarjassa, 66,7 kiloa. Molemmilla sekä Zellillä että Gonzalezilla on ensimmäinen ammattilaisottelunsa. Ja tässä sitten miesten iät. Zell on 25-vuotias, Gonzalez 27-vuotias. Ja Zell on pari tuumaa, eli 5 senttiä pidempi. Ja hänellä on ulottuvuus siinä puolellaan. Ja tämä oli nyt sovittu vähän painavammaksi kuin välisarjan rajaa 68 kiloakin. Miehet saavat painaa, että tässä ei tarvinnut sitten ainakaan Jyrin laihduttaa, vaikka ei kai se mikään ihmeellinen asia tuolla Markossa olisikaan. Ja tässä Michael Wahar, joka on Introducing first, hanging out of the red corner wearing the black trunks with white trim, weighing in at 148 pounds. 148 paunaa, eli 4,5 grammaa, 68,1 kiloa painaa tämä Joe Gonzalez, joka on siis ensimmäisessä ammattilaisottelussaan. Ja sitten tässä Rick Mandris avustajanaan ja Angelo Dandi tarkkana myöskin tuolla kulmassa. Vastaan meidän aikaisempia tietoja. Angelo on itse matkustanut tuonne, ja tässä tämä 73-vuotias noitaukko, monien maailmanmestarien tekijä, valmentaja, manageri Terry Smith on kehätuomari nimeltään. Ei ole millään tavalla tuttu näistä asioista, mutta varmasti hommansa hallitseva. Ja näin hän antaa viimeiset ohjeensa. Ja nyt vasemmalta sinisissä housuissa, valkoisilla vyötäröllä ja valkoisissa raidoissa housuissaan on torin Jyri Zell, olympiakisojen pronssimitalimies, maailmanmestaruuskisojen hopeamitalimies, jonka ura ammattilaisena oli suunnitteilla jo vuoden päivät, ja nyt se on sitten käytännössä alkanut, ja ensimmäiseen erään kello soi. Jyri on, kuten noista mitoista todettiin, hän on pikkusen pidempi, hän on 180 senttinen. Gonzalez puolestaan ottelee oikea edellä. Tämä mustahousuinen, joka on kotoisin Los Angelesista, mutta saattaa olla syntyisi vaikka tuolta Meksikonkin puolelta, mutta niitä kulmilta kuitenkin Kaliforniasta. Ja Jyri ottaa heti tuollaisen asenteen, että hän pidättelee itseään tuolla kaukoottelussa ja sitten lyö suoria, ja tarkoitus on tietenkin vasemmalla avata vastustajan puolustus, ja hyvinhän tuo hermostumisesta huolimatta, siis väitän, vaikka Jyri onkin rauhallinen ja kokenut nyrkkeilijä, niin kyllä jonkunlainen jännitys on tässä ensimmäisessä ammattiottelussa. Oikea suora meni vasta 1 kerran perille, mutta nyt se meni toisen kerran, se meni Gonzalezin vartaloon. Ja kyllä Jyri tässä näyttää pitävän tilanteet hallussaan. Ja tämä Gonzalez tietysti saattaisi olla sillä tavalla arvaamaton, että hän menisi ankarasti päälle. Ja Jyrin, jos nyt heikkoudesta sanotaan, niin sehän on tuo lähiottelutaito. Hän ei ole oikeastaan pitkänä miehenä amatöörikeissä paljonkaan joutunut sitä käyttämään.
Ja nykyinen amatöörinyrkkeilykin hän on juuri sellaista, että tämä Jyrin suoria iskevä tyyli tuottaa pisteitä ja nyt pitäisi ammattilaisena sitten myöskin suuntailla vähän tuonne vartaloon, niin kuin Jyri aivan oikein tekee. Sen verran Antsela varmasti on hänelle neuvonut tuolla Floridan harjoituksissa. Kyllä siinä Gonzaleskin sai yhden osuman, mutta tämä 2 ensimmäistä minuuttia, jotka kohta täyttyvät, Chell on joka tapauksessa hallinnut ja oikea suora meni jälleen perille. Ei tässä nyt mitenkään huolestuttavalta tämä tilanne näytä päinvastoin. Mikäli noissa Chellin iskussa on myöskin sitten ruutia ja Gonzales tulee niille ottavaksi puoliksi vähän enemmän niin kuin nytkin, niin kyllä Chellin on kaikki mahdollisuudet hoitaa tämä homma kotiin. Mutta Joe Gonzales kuitenkin tietää, että ryhtyessään ammattilaiksi täytyy yrittää, jos aikoo otella muuta kuin tämän ensimmäisen ottelun, mutta Jyri otti jälleen tässä viimeisen puolen minuutin alkaessa ja nyt meni Gonzales köysiin ja polvetkin jo vähän notkahtivat Chellin oikeasta suorasta. Siinä oli jo luvun laskukin lähellä ja tuomari tämä Terry Smith ei kuitenkaan hätääntynyt siinä eikä liikaa varjellut nyrkkeilijä, ei mennyt liian nopeasti miesten väliin ja ruvennut laskemaan, vaan antaa mennä ensimmäisen erän, joka loppuu aivan kohta ja Chellillä ei ole mitään vaikeuksia tässä. Tästä tulee kehätuomari katsoo, että ei ottelu enää kannata jatkaa. Muutama ehkä noin 5 sekuntia oli vielä jäljellä tuota ensimmäistä erää, kun kehätuomari keskeyttää. Ja tämä on silloin tekninen tyrmäys ensimmäisessä erässä. Ja Jyri Chell on todella mahtavasti aloittanut uransa. Gary Trevet on täällä tämä keskimäinen mies. Ansel Landy vasemmalla, Rick Mandris tämä sinipaikkainen oikealla. Ja Joe Gonzales tulee käymään tuolla onnittelemaan suomalaista. Eipä nyt parempaa alkua oikeastaan voinut ajatella. Mutta täytyy tietenkin muistaa, että eihän tämä nyt vielä mitään merkitse muuta kuin lupaavaa alkua, nimittäin esiottelu on esiottelu ja tietenkään ei aloittelijalle heti haetakaan mitään mestariluokan miestä. Eikä tässä nyt, vaikka sanotaan, että Angelo ja kumppanit ovat valinneet tätä vastustajaa, mutta kun hänet saatiin tuon kehänkin vasta samana päivänä, niin enää kovin paljon siinä ei ole ehtinyt kyllä tutkia miehen mahdollisia saavutuksia, mutta ei niitä ilmeisesti kovin paljon ollutkaan. Ja katsotaan nyt sitten vielä hidastettuna, kuinka Jyri Chell sitten ottaa tämän kamppailun heti alkuiskuista haltuunsa ja sitten ryhtyy määrätietoisesti hyökkäämään ja pommittelemaan. Kerran Joe Gonzalesin oikea meni perille tuonne Jyrin vartaloa täysin mennä yksilöä leukaankin päin, mutta ei hänellä mitään hätää siinä ollut. Ja tässä on ollut vastustajalla täysi työ pystyä torjumaan noita suomalaisia. Nyt oli tuossa se oikea, jonka minäkin siinä tietysti tässä vähän innostuukin, mutta ehdin kuitenkin näkemään, että kyllä molemmilla ottelijoilla on kehässä oikeus lyödä. Ja nyt sitten tässä on tämmönen yksinkertainen, mutta sinänsä mukava nähtävyys tämä toimenpide. Michael Buffer tulee julistamaan voittajan. Se on Jyri Chell ja varmasti hänen kulmassaan ollaan tyt. 2 minutes, 58 seconds of the very first round, winning his very first professional bout. A round of applause for Jyri Chell. 2 minuuttia 58 sekuntia, eli 2 sekuntia ennen ensimmäisen erän loppua. Kehätuomari Terry Smith keskeytti ottelun ja Jyri saa siellä suosiota. Häntähän ei kukaan tunne tuolla katsomossa. En tiedä tunteeko sille Gonzalesille. Saattaa joku kaverinsa siellä olla tai tuttavansa, mutta joka tapauksessa yleisö näki täällä Olympic Auditoriumin kehässä Jyri Chellin aloittavan ammattilaisuransa voitolla. Tilanne on nyt 1-0 ja tämä nyt oli todellakin niin vakuuttava kuin olla voi. Ympäristö oli hieno, koska tämä Olympic Auditorium on kuuluisa halli. Täällä pidettiin vuoden 1932 olympiakisat, ei 84, ne olivat tuolla Los Angelesin toisella suurella areenalla. Mutta sitten tällä tavalla meni näin, että vaan lopetellaan tähän näihin kuviin.
But Angelo, we're taking a look here at Yuri's professional debut. What did you see out here from him in this fight? He learned from this fight that you don't hit a southpaw with 1-2s. You hit him with a right-hand counter. See, because he's a good right-hand banger. He's also a good, got a good jab also. But the jab is what beats the southpaw, and that's what he did. He fed him the left jab, he fed him the left jab, and this was it. See the right-hand counter work? Yes. See that, Ari? The right-hand counter work. So this was a learning experience, and naturally it's his first professional fight in the United States, and I wanted to tighten up. And he made his pro debut, and I'm happy it all came out. The southpaw scares some people, but southpaws with my kids, all my kids have great left hands. Thank God, because a fighter without a jab is nothing. So I taught this kid pop, pop, go to the outside. Name is pronounced Yuri Shell. Don't let that J-Y-R-A scare you. I get the right pronunciation. But he's a good prospect, and I'm going to have a lot of fun with him. Naturally, it'll be a learning experience each and every time. Yuri, how did you feel about your debut today? How did you feel? I'm good. I'm very happy. This is my first fight. And you seemed to fight very well. Were you nervous at all? Were you nervous? No, a little bit. A little bit? Little bit nervous. Yeah. First time, right? But you fought very well. Congratulations.